terve vaan sinne kaikille. Se on vähän niin kuin olisi joulutulku, kun pääsee tämmösiä paketteja availemaan. Ja mikäs se siinä onkaan? No sehän on paalipiikki. Paaliruokit aloitettiin jo tosissaan viime viikolla. Naapuri nosti mulle jo ensimmäisen paalin tuonne ruokintahäkkiin. Ja tänään katsotaan, miten näillä paalipiikeillä homma onnistuu. Tämähän on siis paalipiikki, joka tulee nostolaitteelle. Ja laitetaan se valmentin perää tänään ja katsotaan, miten homma onnistuu. Yrjö näki vissiin ensimmäistä kertaa elämässään kanoja, mutta mitäs noi tommoset on? Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Maatilan koneen kanssa. Tervetuloa tän videon pariin. Tässä on kai jonkinlainen kartio, mikä tää tulee niin kuin kiristyy tähän, tai silleen niin kuin junttaa tiukkaa. Sitten tähän paalipiikkiin kuuluu vielä tällainen suojarauta, mikä tulee suojaa tavallaan näitä paalipiikkejä, kun niitä ei käytetä. Ja onhan siinä se, että se suojaa kyllä myös sitä, että siihen ei kukaan törmää sitten noihin piikkeihin. Joo. Se hydraulinen täytyykin koko ajan muuten huomioida, kun se on tuo perässä, ettei he vie autosta auton keulaa mukana tossa noilla piikeillä. Mutta joo. Se hydraulinen työntövarsi täytyy kyllä hommata jossain kohtaa. Se varmasti helpottaa kyllä, ja se tarvii vähän muuhunkin. Tarvis toi kauha saada tohon nostolaitteelle kans, niin se siihenkin helpottaisi kyllä. Kyllä se hydraulinen työntövarsi. Se on jo katsottuna, mutta nyt tässä nyt on kaikenlaista ollut, niin ei ole kerinnyt vielä sitä hommaa. Joo, mikähän paali me nyt napattaa. Haetaan tuot jonon perältä paali, niin se on paras. Sieltä ruveta vähentämään tätä kasaa. Vähän voimaa lisää. Meillä on paali kyydissä. Tässä näin. Täytyy elukat siirtää toiselle puolelle tonne noin, vaikka laitumelle siksi aikaa, kun vie ton paalin tonne noin, niin ei tuu tilanteita. Vähän hasarii tietysti, kun ne tuo vinttisillaa pyörii. Tässä on suunniteltu pitkään näitä veräjiä, että miten päin nää pitää tehdä sille, että nää on niinku hyvät. Näihin on käytetty paljon aikaa. Kyllä ne siellä sen verran aikaa kestää. Nyt otetaan tää häkki auki ja perutaan paali sisään ja silleen sitten. Jännä nähdä sit kun talvi tulee, että miten tää meikäläisen aitaussysteemit ja kaikki pelaa. Se on
Nyt niinku vaikuttaa ihan toimivalta silleen se, mutta miten sitten kun talvi on? Niin, ja miltäs tää? Tää on nyt se ensimmäinen paali, se oli viime vuoden satoa josta ostettua, mutta tää on nyt sitten omaa satoa ja tän vuoden satoa tää paali. Jännä nähdä, miltä tää nyt näyttää sitten. Ammut huutaa, että joko nyt ruokapöytä auki. Nää on nää muovit kyllä sellaiset, mitkä minä haluan kyllä kerätä. Niin pitäisi keksiä joku paikka, mihin ne aina vie. Ja sitten on yhdessä kasassa ja sitten sieltä lähtee eteenpäin. Ettei jää verkkoon ja noita muoviriakaleita pyörimään. Se on ainakaan kurjan näköistä, kun tuuli heittelee sit niitä pitkin poikin pitäjää. Niin se ei ole kovin sellaista. Niin kuin se ei anna kovin hyvää kuvaa. No niin, sitten vaan. Mieli paranee, kun pääsette syömään. Niin, menkää syömään. Yrjö, tuleppa. No niin, jätkä, nuori herra. Meppäs sinne muitten joukkoon syömään. Mene Yrjö. Sinne vaan, hyvä poika. No niin, mene. Hyvä. Riemu ratkes, kun sai uutta ruokaa. Kyllä niillä on siis navetta täynnä, tuo ruokintapöytä täynnä. Siellä on kuivaheinää, vaikka kuinka paljon syötävässä, mutta kun ne tietää paremmasta, niin metakka nousee, jos sitä ei saa. Näin yhden paalin niin kuin siirtämisen perusteella niin ihan toimiva nostolaite paalipiikki. Näitä on olemassa vielä muistaakseni sellaista niin kuin kahdelle paalille olevaa versiota, mutta meikäläisen tietysti tässä näin ruokinnassa niin toi yhdellä on niin kuin se oikea vaihtoehto. Ihan hyvä paalipiikki. Hoitaa niin kuin hommansa just eikä melkein. Tässäpä kuulemiset täällä tällä kertaa valmistaudutaan talven tuloon ja jännätä, että miten uusi navetta ja tarha toimii sitten käytännössä. Se selviää nimenomaan vaan käytännössä. Käykää ihmeessä tutustumassa Maatilan koneen nettisivuihin ja heidän tuotevalikoimaan. Sieltä löytyy muun muassa tuollaisia paalipiikkejä ja paljon kaikkea muuta. Me nähdään taas uusien videoiden parissa. Moi moi!
Ja sanot säkin Usva moin moi. Etkö sano? Olispa kaikkien eläimien käsittely yhtä helppoa kuin muussa. Nätisti seisoo mamma paikallaan, kun otetaan liivitkin pois. Tässä on vähän jännätty mamman tiineyttä, että onko se tiine. Oli tuossa yksi niin kuin kiiman merkit ja Vikkekin oli vähän kiinnostunut. Mutta sitten taas ei ollut seuraavalla kierrolla oikein kiiman merkkejä. Etteis nyt ajata muu kuin seuraava tilannetta. Että miten on, miten mamman. Poikiiko se vai ei?